No niin, ja tervetuloa tänne Minecraftin maailmaan taas. Tänään mennään nukkumaan. Tänne näin. Noin. Täällä on kiva nukkua. Mulla on näköjään kultakolikoitakin jostain tullut. Sehän on ihan jees. Alright, tänään tehdään semmoista, että tehdään tämmöstä. Siellä on Paavo alakerrassa. Toinenkin on. Missä... Oi, hitsi. Missä mä en heppaan? Tää on kala. No, vedetään kalaa tästä näin. Alright, no. Onks tää meidän hevonen? Ei oo. No, se on jossain. Jossain piilossa. Alright. Tänään tehdään semmonen. Tuolla se on. Siellä on. Hakataan nää pois. Vähän turhiin. Noin. Tehdään näitten tilalle. Semmoinen yks toi... Nope. Get the fuck out of here. Alright. Pitäkää hauskaa. Mulla on semmonen suunnitelma, että nyt tehdään vallihauta. Tota noin. 1, 2, 3, 4, 5. Se olisi just sopivasti tossa. No. Tää semmonen... Vaikka 5 leveä. 4 on hyvä. Not good enough, eh? Nope. Tässä voi kestää vähän aikaa, kun tätä tekee, mutta eipä se haittaa. Kuuluukaan tää mun puhe täältä. Hello, hello. Mikä nää meni? Siellä se on vähän omaa kivaa hevosten kanssa. Alright. Noni, hyi hemmetti. No. Selvä. I serve with pleasure. Pidäpä mummo turpaski. Noin. Tota noin. Pistäis tohon jouskurin tilalle toi noin. Tota noin, joo. Tästä tulee hieno. Tai oikeastaan voisi tehdä kyllä 3 levyisen vaan, niin menee vähän nopeammin. Kyllä. Tää on hieno. Tämmönen lapio pitäisi löytää. Olisiko mahtava. Onko tässä? Kyllä tässä varmaan on. Otas toi tota... Dörtti tuolta. Kätöseipisään tänne. Sitten kun tää pitäisi vielä täyttää vedellä, niin se voi olla ihan mielenkiintoista. Sitten mä mietin sitä, että mitä mä tän teen. Mikäs tuolla oli? Siellä se. Oh. Niin, että tähän näin pitäisi saada tätä... Tuleeko tää semmonen pudotus tonne noin? Joo, en mä tiedä. Katsotaan sitten joskus. Oho, ei vedetä lapiolla, vedetä tolla. Tästä vedetään lapiolla. Noin. Kylläpä nyt tervehtii paljon. Se on ihan hyvä väli tervehtii. Noin, näkyy taas. Päivänvalo. Missäs menee raja tota muuten? Mitä mä laskin tuohon? Oliks 5? 1, 2, 3, 4. Sit tulee kuoppa, okei. Okay. Tästä lähetään. 1, 2, 3, 4. Tähän tulee kuoppa. Meneekö näin? Kyllä menee. Joo, hyvä.
Heitä tohon vähän tollasta noin. Toi pois. Se oli 3-levyinen. Tota noin, tosta toi. Joo. Siitä tulee nätti. Tästä ei. Vähän aikaa siinä voi mennä, kun tätä rakentelee. Kun 100 päivää. Ja tämän kun täyttää tosiaan siellä vedellä, niin siinä menee vielä kauemmin. Mutta ei voi mitään. Siinähän täytellään sitten. No, nyt mä laitan sen. Hetkinen. Tosta. Kuinka syvä tää nyt on? Ihan hyvä. Tosta toi pois. Ah, mahtavaa. Joku parempi lapio kyllä pitäisi saada. Joo, vähän pitkä matka tänne. Noin. Uks, 2, 3, 4, siihen tullaan. Hetkinen. Tommonen. Ups, ei sitä pois. Ah, mulla on systeemit täynnä. Ja jees. Ihan jees. Joo, mä luulen, että pitää vähän tuota maatakin täyttää tossa. Jossain vaiheessa sillä jonkun verran. Noin. Uppista keikkaa. Tolla lailla. Ei tarvi kaivaa niin paljon. Siihen niin. No. Näis käy. Siitä on hyvä jatkaa. Tänne päin siis. Joo, tähän joku semmonen nopeutus pitäisi saada. Tähän menee varmaan nopeasti tää seuraava kohtaisi. Joo. Tulee tätä kiveä, niin saadaan paukutettu täysiin. Tällä näin kivasti. Sitten silleen ettei paukutella liikaa. Niin. Voisihan toi World Editillä vetää, mutta sehän on huijausta. Semmosia me ei tueta huijauksisessa. Noin. Sit vielä. Näin. Täällä ollaan.
Kisukin tuli tänne. Oppa siellä. Mennään me tänne. Hopplaa! Näin. Mene sinne. No älä me, kun kuolit siihen. Noin. Nice. Nice, nice. Mennään se tekee yksi juttu. Pidän tavaraa kaappiin. Täällä näkyy ovetkin auki. Oho, aika paljon cobblestonea. Otetaan purkka pois suusta. Neni. Pistään tänne dörttiä. Oho, meni vähän muutakin. Mitäs kaikkea muut mulla on? Pari designia. Pistään nääkin tänne. Leipää tohon noin. Kato, torcheja saatiin vähän siisti. Pistään nuo tuonne. Ironi alkaa loppua vähän ikävä. Tota on aika hyvin. Toi on jees. Pistää satula tänne. Pistää tuo tonne. Mitäs täällä on? Ei mitään. Pistää sen kalaa. Viedään rahat yläkertaa. Mitäs tänne pistetään? Ei mitään. Tänne mennä rahaa. Joo. Silver coins. Gold coins. Tohon vähän tommosta noin. Seedit pistetään tänne näin. Längbö tähän näin. Härveet tohon. No. Siinä on vähän kirjoja. XP-kirjoja. Alright, nukutaan taas vähän sen. Zeta-naamio. No. Vähän näyttää hyvä tuo kartas. Käydäänpä täällä. Mistä me saatais tutkittua? Commoni, uncommoni. Alright. Mitähän tuolla tekee? En oo vielä tutkinut, miten noita toimii noin tutkimusjutut. Että mikä niitä boostaa tälleen. Mitähän tosta löytyy jotain kivaa. No, mennään tänne. No, täällä on kaikkea. Pistää skallisia. On kyllä paha toi lossi. %18. Tuli sen jotain. Miten se ton pistää siihen? Noni. 46%. Se on hyvä. Nyt sais kyllä tulla jotain. No sieltä jotain kivaa tuli. Tuli vähän lisää kivaa. Enempää ei tullu. Okei, kokeillaan sitä. Jysä toi tohon noin ja toi tohon noin. Katsotaan mitä käy. 39% jansit. Okei, mikähän tää on tricky. Crucible of Souls. Alright. No pistetään teoriat sinne niin porisemaan. Failure 21%. No. Pörisee sen nyt siinä, niin mennään myö pörisen tänne näin. Voitais tota lähteä tonne jossain vaiheessa ihan noita obeliskeja tutkimaan, että saadaan noita kamoja voidaan tutkia enemmän. You don't say. Alright. Missäs nää oli täällä näin? Ja näitäkin pitäisi lähteä etsiä. Varsinkin noita keltaisia. Muita on kyllä ihan hyvin, mutta keltaisia aika vähän. Tsekatkaas tää. Sit sai Blaze Powderi. En tiedä miten se tekee jotain kivaa. Käydäs katsoa, onko sitä tehnyt mitään. Ei vielä se skriiva. Pikkuhiljaa tulee.
Los, 100%. Ja jees. Oh no. Tässä voi vähän aikaa kestää jo. No, antaa sen pyörisi jo. Mennään me pyörin jonkin muualle. Tota noin. Katsotaan tuot kirjasta, onko siellä mitään parempaa. Lappio. Mikäs toi on? Confusion arrow. Hei, mä en muista. Voitais tehdä tommonen crossbow joskus. Tästä ihan räjähtäviä arrowe. Hehe. Tästä ei. Kuulostaa aika fataalilta. Mikähän tää? Caliber. Alright. Armor stand. Mitäkään noin magic orbeja tekee oikeesti? Jotain kivaa. Dum da du. Ei tää kyllä vissi oo mitään parempaa lapio. Pitää varmaan tutkia. Joo. No ei mitään. No antaa vähän enemmänkin noita mukaan sitten. Ups, ei noin paljon kumminkaan. Noin. Now we have everything we need. Nohoi. Pistää ovi kiinni. Leipä on mukana hyvä. Noin. Ilmapallo tohon noin. Tohon noin, hypätä kyytiin. Pistetään kaali tonne noin. Sitten lähdetään etsimään. Noita opeliskeja. Siellä on hieno alku jo tolle. Tuolla on yksi. Niin hieno alku tolle meidän... Mikä tää on? Just sille, kyllä mä tiedän. Tai kyllä te tiedätte. Mikä tää on Valjaalta? Kyllä vaan. Laskeudutaan tuon viereen ja pistetään siihen episode purkki. Näin kivasti. Ottaa vielä toi. Noin ja näin. Alright. Ensi jaksossa mennään tuonne sisälle. Käydään tutkimassa siellä juttuja. Löydetäänkö sieltä mitään kivaa. Alright. Nähdään siellä päin. Moro moro.